että on 3-vuotias tähtiryhmä ja 3-vuotiaiden lämminverisille 2100 metriä kolme, poison numero 3 Phantom Smith Lop 3 Oren Kärnan Strukna numero 3 Phantom Smith. Lähtöauto on liikkeellä, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 5 Begemut Frido hyvin liikkeelle, ulkoa 6 Graffiti Artist. Mennään ensimmäiseen karteeseen, pohjolaukkasijoinen lähtörinna ja 2 Saksoi on jäänyt muista 100 metriä. Ollaan ensimmäisessä karteessa, jäkärkipaikasta kamppailevat 5 Begemut Frido ja 6 Graffiti Artist ja vauhdilla mennään. Kärkikaksikkoa seuraa 1 Bodron ja sitten parikymmentä metriä rakaa numero 4 Vagabondu. Takasuoraan mennään ja 6 Graffiti Artist hakee johtopaikan näin. 5 Begemut Frido johtavan kantaan, avauspuolikas aikaan 09,5. Todella kova avaus, 3-vuotis tähteen on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 6 Graffiti Artist jatkaa kärkipaikalla, takanaan numero 5 Begemut Frido. 1 Bodron on kolmantena kärki kolmikossa, sitten parikymmentä metriä rakoa numero 4 Vagabondu ja paljon rakoa numero 2 Saksoi. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja kärki kolmikko alkaa tavoittaa numero 4 Vagabondu, sillä kädessäkin vauhti on luonnollisesti tuon 0,95 avauksen jälkeen rauhoittunut. 6 Graffiti Artist jatkaa kärkipaikalla ja se vetää 1000 metrin väliajaksi 12,5. 15,5 oli toinen puolikas, mutta räväkkä 1000 metrin väliaika. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 5 Begemut Frido seuraa johtava, 1 Bodron on kolmas sisällä. Sitten osat 10 metriä rakoa numero 4 Vagabondu. Bondu. On tallikaarteista 800 metriä matkaa maaliin ja 10 metriä johtaa numero 6 Graffiti Artist numero 5 Begemut Frido, josta on puolestaan 5 metriä numero 1 Bodron ja tämän on tavoittamassa 4 Vagabondu. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 5 Begemut Frido on imennyt tuon etumatkan kiinni. Kärjessä jatkaa 6 Graffiti Artist. Sen nimin kolmas puolikas 14,5 vauhtia, eli 13 ja 14 väliin mentiin 1,5 kierrosta. Lähdetään viimeisen 500 metrille. Kärjessä jatkaa 6 Graffiti Artist. 5 Begemut Frido seuraa johtavaa. Näiden kantaan on sisäkautta edennyt 4 Vagabondu, sillä toisella oli kääntänyt 1 Bodron. Nyt iskee johtavana rinnalle 5 Begemut Frido ja maltillisesti vauhtinsa jakanut 4 Vagabondu tulee tämän kaksikon takana. 6 Graffiti Artist haki kovassa avauksessa kärkipaikan. On pitänyt hyvää vauhtia, mutta nyt kärkeen siirtyy 5 Begemut Frido. 6 Graffiti Artist sitä haastamaan numero 4 Vagabondu, mutta 5 Begemut Frido karkaa, johtaa parikymmentä metriä. 6 Graffiti Artist puolustaa johtopaikkaa numero 4 Vagabondu vastaan ja Graffiti Artist toinen, mutta ykkönen on näin 3-vuotistähdössä numero 5 Begemut Frido. Kolmannessa lähdössä on päätös puolikas 14-0. Kolmannen lähdön voittajaksi 3-vuotis tähti on numero 5 Begemut Frido ja voittotulos 13-8. Begemut Fridolle siis tänä vuonna toinen startti, toinen voitto ja 13-8 tässä kipakassa tuulessa. Ari Moilanen, mitä sanot? No ei, se on kova on aika, mutta kyllä se, silti se tuli vielä aika helposti. Että kyllä tämä olisi pystynyt tuosta nipistämään vielä jonkun verran tänä päivänä. Siinä vauhtiahan lähdössä pidettiin alusta alkaen. Miten teidän juoksun kulku meni? Kuinka olit etukäteen toivonut? No joo, kyllähän tämä lähti hyvin ja päästiin keulapaikalle, mutta että se Tuomaksen hevonen oli kyllä aika ahkeran näköinen sen rinnalle. Mä ajattelin, että annetaan sen mennä edelleen, että koitetaan sitten lopussa, että se olisi varmaan tullut vielä kovempi siitä alkuvauhdista, jos oltaisiin ruvettu rinnakkain ajamaan. Että tämä menee nyt ihan hyvin tänä päivänä näin. Ihan hyvin tosiaan, vielä täydestä matkasta kun on kyse, pakko oli vielä tarkistaa, mutta kyllä se vaan 2100 metriä oli matka. Mitä sitten seuraavaksi, toki valmentaja päättää, mutta millä mielin kuski hyppää kyytiin ja mihin tällaista kannattaisi ilmoittaa?
No kyllä, tämän kyytiin mielellään hyppää, että ei ole ollut Markun kanssa mitään jatkosuunnitelmista, että kyllä kai tällä nyt voi periaatteessa ajaa mitä lähtöjä vaan, että tämä pystyy, niin kuin mä äsken sanoin, niin tämä pystyy kyllä tuosta hyvällä ja hyvissä olosuhteissa niin äkkiä sen sekunnin kiinni pistämään vielä. Niin, eipä ainakaan näissä Vermon avoimissa ikäluokkalähdössä nyt on jo löytynyt parempaa, eli oikein lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Kolmannen lähdön kolmivuotistähden voittaja on siis numero 5 kilpailut kolmivuotias Ori Begemuth Frido, jonka uran 9. kilpailu tuo jo 6. voiton ja voitto tulee tänään hienolla tuloksella 13-8. Hevosen kasvattaja omistajan Trading Steiner Oy Naantalista Markku Nieminen valmentaa ja Ari Moilanen ohjasti ja voittaja onnittelemassa Pohjalaasten Lupi. Kolmannen lähdön tulojärjestys on 5-6-4-5-6-4 Ordningsföljd imål lopp 3. Tästä saatellaan kunniakierrokselle vielä kolmivuotistähti Begemuth Frido ja Ari Moilanen. Neljäs lähtö Toto 65 pelin avauskohde esittäytyy 15 minuutin kuluttua defileering om 15 minuter. Ja neljännen lähdön jälkeen ei ole verryttelyaikaa, nyt siis käynnissä pidennetty verryttelyaika.